Joo, kyllähän mua on sellaiseksi perhandilaiseksi välillä sanottu, että samanlaista hommaahan tää on. Ihmisiä pelastellaan hangesta milloin mistäkin ja annetaan heille juotavaa, että matka taittuu mukava. Ai. Joo, kyllä se suomalainen mies apua vaatii, kun se lähtee liikenteeseen. Täytyy ottaa vähän apua täältä näin. Vähän kaljaa tästä näin, että pääsee jatkamaan. Tosta ne on vähän. No, siitä se helpottaa. No niin, vielä tilkka tosta noin. Sinne päin, hyvä. Nähdään. Yleensä käy just niin, että ne lähtee kotolta aivan liian vähällä matkajuomisella. Ja käy just niinku tossa näkyy. Mä autan sut tohon rekeen vähäksi aikaa. Niin ei muuta kuin ylös vaan. Tosta huikka. Se rupee pikkuhiljaa auttamaan, niin päästään jatkamaan matkaa. Ne vaan väsyy ja hyytyy tuohon lumihankeen ja sit se matka loppuu. Mut kyllä se tällaisella oikealla avulla niin homma lähtee toimimaan. Ei muuta kuin seuraava etsimään. Siellä menee yksi nyt tällä hetkellä, mutta askel on aika vakaa kuitenkin. Tää ei tarvi kyllä apua tää kaveri. Joskus on saattanut käydä niin, että reissumiehet on juonut vähän liikaa. Ja sen takia mun kelkan perässä on tää reki, että mä voin nostaa ne tuolta hangesta tähän kyytiin. Voi sentäs. Nyt on meidän Antti kyllä huonossa kunnossa. Ootko hereillä? Ei niille siinä vaiheessa enää kannata kyllä kaljaa antaa, vaan parempi viedä vaan suoraan kotiin. Joo, sinne. Se kato, mies täytyy saada matkaan tästä. Laitetaan tolppo vielä kiinni, että mies pysyy kyydissä. No. Joku 20 vuotta on tehnyt tätä työtä ja edelleen on tosi ylpeä tästä mun työstä. Ja kyllähän se niin on, että tästä saa paljon kiitoksia ja niitä hymyileviä katseita. No niin Antti, nyt oltais kotona. Lähdetään sisälle päin. No niin, ei muuta kuin siitä sisään. Hyvä, näkemiin. Nyt on taas yksi kulkija pelastettu.